Ice like blades. Puolitoista vuotta suunnilleen. Eikö? Joo, aktiivisesta puolisotoista vuotta. Vakon kanssa me ollaan tunnettu vuosikauet yläasteesta lähtien, mutta Lasse on vähän uudempi tuttavuus. Joo, me ollaan soiteltu pitkään aikaa, mutta sitten ollaan törmätty näin hienoa kaveria tässä vähän vanhemmalla iällä. Niin... Just fade away, fade away. All of my pain. Can it dream of swimming to you and back? Sinkku pitäisi nyt tulla tässä näin. Pari viikon päästä lähdetään äänittämään. Siitä jopa milloin, että se ei ole vielä niinku ajateltu, mutta eikä se aika piakkoa tuu sitten. Kun... Olisiko se ensi lumia aika? Niin. Lassahan se lähinnä, mutta sitten porukas. Sovituksessa sovitellaan. Niin. Lasse laittaa keittoon makkarat ja perunat ja me laittaa sitten pippuria, suolaa ja chiliä ja... At me, she seemed to do something fake. Kiitos. Mahtavaa, että olette kaikki saapuneet tänne kuuntelemaan meitä. Hyvä meidän yleensä onkin se, että kaikki kuuntelee aika paljon erilaista. Kaikilla on eri jutut, niin ne tuo sitten vähän niin kuin omia semmoisia, että siinä sekoittuu hyvin, että kaikki ei ole sama genren muusikoita. Jep.